Hei, nimeni on Veijo Kirkinen ja olen OpenSoft Labin perustaja. Tervetuloa kanavallemme. OpenSoft Lab on innovatiivinen organisaatio, joka keskittyy huippuluokan ohjelmistokehitykseen, IoT-ratkaisuihin ja tekoälyprojekteihin. Tiimimme koostuu lahjakkaista asiantuntijoista, jotka ovat omistautuneet tarjoamaan tehokkaita ja edistyksellisiä ratkaisuja yrityksille ja yksityishenkilöille. Tarjoamme laajan valikoiman ohjelmointikursseja, projektinhallintakoulutusta ja webinaareja, joissa alan asiantuntijat jakavat tietämystään. Olemme ylpeitä voidessamme tarjota kattavia ratkaisuja, jotka auttavat organisaatioita parantamaan toimintaansa ja pysymään ajan tasalla uusimmista teknologisista trendeistä. Liity yhteisöömme, seuraa kanavaamme ja pysy ajan tasalla uusimmista innovaatioista. Kiitos, että olet osa tätä. Yhdessä voimme kehittää ja innovoida tulevaisuuden ratkaisuja.